Kiitoksia rakkaat konkelot. Tulla tupsasi 3000 tilaajaa täyteen. Pistinpä kynstuleet sen kunniaksi pystyyn. Erittäin paljon kiitoksia kaikille. Tämä oli hurja viikko, tämä tammikuun ensimmäinen viikko. Että tämä pakkane toi ideoita vähän tähän videon tuottoon ja nyt lähti käyntiin se minun taloni tarina ja osa. Ja tänään tuli se osa ykkönen ja sitten on kakkonen, kolmonen, nelonen vielä tulossa. Mut tähän väliin ajattelin pistää tämän kiitoksen ja tosiaan niin lämmitellään tätä ilmaa nyt vähän sen tällä nuotiolla, että aamulla oli 33 astetta pakkasta, nyt on hätteräppee 20 astetta pakkasta. Elikkä sortsikelit kärsii olla jo paljain sormin. Jeps. Mutta nähdään kanavalla. Käykkehän pyörähtelemässä ja kahtelemassa videoita ja kommentoimassa. Niin minä vastailen niihin. Ja niin edespäin. Erittäin paljon kiitoksia. Ei kun seuraavia tonnia kohti. Moro!